Kiitos. Te alatte lämpenemään, hyvä, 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 hyvä. Joku vähän tanssattelee siellä ja... Jes. Huhhuh, kummalla on lottolevy? Aika monen, vau. Wow. Mä näytän nyt näin. Foetalmus! Nalle, Foetalmus ei tuu tänään, mä oon tosi pahalani. No hitto! Joo. Fight, fight, fight!
Jätkien kanssa reissussa ja on kyllä mahtavaa. En voisi muuta. Sanokaa lapsille, että aloittaa soittoharrastuksia ja tulee jo kouluun keikalle. Tässä on ollut muutama vuosi taukoa, 25 vuotta kun tuli edellinen levy ja korona tuli, niin päätettiin tehdä levyä. Siitähän tuli aika hyvä. Kannattaa se sitten ostaa tai tilata tai näin. Ehdittiin menee naimisiin, tekee lapsia, erota ja nyt ollaan tässä. Niin, totta. Mut on ihana. En voi muuta sanoa. Mennään vielä vanhoilla. Oulu kielistä. Ottolevyltä. Ottakaa tai jättäkää. Yeah!
Stay here!